Seuraava. Tää tuote. Tää tuote on aika kallis. Mun mielestä, mä en muista paljon, tää maksaa varmaan toski hinta. Tässäkin on taas, kaikissa näissä on 100%. 100%. No, tätä mä ostin Lifeista. Ja joo, tää oli niinku parhain, tai niinku toisiksi parhain tuote, tai itse asiassa kolmanneksi, koska Voimapodista mulla on 2 kokemusta eri tuotteille. Mutta siis niinku tää on tällaisesta muista Voimapodista ostetuista tuotteista tää on parhain. Ja yhden purkin olen käyttänyt tätä, ja olisiko ollut, että tällä oli joku about se viikko. Ehkä maks 5 päivää piti tankata, niin sai tuloksen. Joo. No sit mennään tänne skippiin. Ja tuo äskeinen purkki oli sellaista jauhamaista pulveria, mutta kaikista hienoin niinku pulverimaista on tää Skipin kreatiini. Ja sitten mä en muista sen ton merkkiä. Joku silloin kun tätä Skipin kreatiinia ei ollut, niin Harri myi mulle jotain toista. Ja siinä oliko siinä 5 kreatiinia? Mä en edes tiennyt, että niitä on niin paljon. Oliko 4? Mä en muista. Niitä oli tosi paljon. Et mä tiedän, että on 2, mutta en mä tiennyt, että niitä on noinkin paljon. Mutta se oli tosi hyvä kans. Mä tykkäsin tosi paljon. Ja näissä tää Skipin ja se toinen. Tässä on muuten 2 erilaista. Tää toinen on niinku eri maulla ja toinen on vaan pelkästään. Ei maistu millekään. Mutta silti siis samaa tavaraa. Niin näillä ei tarvii kuin 2 päivää. 2 päivää. Niin tulee sama tulos, kun näillä vetää 2 viikkoa. Tai viikon. Siis mikä ero? Ihan oikeesti. Et, niinku, jos ette usko, niin ei mitään muuta kuin ostakaa. Kokeilkaa. Koska tää on niinku helpoin todistaa. Koska nämä kaikki voi ostaa maustamattomana. Kattokaa rakennetta, maistakaa maultaa. Siis mä pystyn vetämään Scoopilla tää raakana. Okei, se ei pakolla kaikille maistuu yhtään hyvälle, mutta kokeilkaa niitä muita. Siis varsinkin tätä ja tätä. Siis tää maistuu niin hirveellä, että huhuh. Mutta tossa on, ei muuta kuin kokeilkaa ja testatkaa, niin siitä sitten pystyy katsomaan. Et periaatteessa eihän ne tuu sen kalliimmaksi kuin tääkään. Siis mulla esimerkiksi on välillä jäänyt kreatiini ottamatta tai näin, niin ei mun oo tarvinnut vetää tätä kreatiinia 4 kertaa päivässä. Tää jotenkin vaan toimii todella hyvin. No okei, mä en oo mikään sillä älyttömän iso todellakaan. No jollekin 100-kiloselle ja näin, niin ehkä se tankkaus pitääkin olla isommalla. Mutta kun se vaikuttaa just kaikkeen monella eri jutulla, niin kuin, että minkälainen sun keho on ja muuta. En tiedä vaikuttaako kans, että mulla on aineenvaihdunta nopea, niin en tiedä, mutta sitten taas luulisi, että silloin kreatiini tarttuisi paremmin, jos ei olisi. Mutta kumminkin hyvä tuote. Siinä on, mä tässä samalla vähän kerron noista muistakin tuotteista. Siis ootas nyt hetki lisäravinteista, mitä on kokeillut. Megaforce. Skipin Megaforce. Tässä on paljon B-vitamiinia näin. Tosi hyvä tuote. Mä jossain vaiheessa varmaan avaan sit vähän enemmän, jossain toisessa videossa tämän käytöstä. Olen jo jonkun aikaa käyttänyt. Onko tästä 1,5 vuotta vai mitä? Olen jonkun verran.
Pystyn ihan hyvin kertomaan, että minkälainen tuote on, mutta suosittelen. D-vitamiinia olen käyttänyt, mutta siis mulla ei ole sinänsä niin kuin näkynyt. Olen käyttänyt, jos olen tulossa ehkä kipeäksi tai jotain muuta, ja kyllä mä uskon, että se on hyvä tuote, en mä ole ainakaan kipeäksi tullut. Omega 3 olen käyttänyt, hyvä tuote, nivelle, kuuluu minun valikoimaan. Musoka, ei kun mukosa, olen käyttänyt, hyvä tuote, on. Sitten BCA, siis tästä tulee kyllä kans oma video. Päärynä, jos haluat päärynä käyttää, se ei ole niin voimakas, se on hyvän makuinen. Mutta mun itse lemppari on mango. Tosi hyvä. Ja itse asiassa seuraavaksi mä ehkä tilaan tän mansikan. Kaverilta maistoin, niin oli tosi hyvä. Itse en tykkää kolasta, eli en voi kommentoida sitä makua, mutta ihan sama, ne on tosi hyvän makuisia, oikeesti yllätytte. Ja niin on yllättynyt muutama mun kaverikin, mä oon maistattanut. 5/5 noille, ehkä enemmänkin itse asiassa. Sitten tuolla on toi pystyykö mä tästä erikseen laittaa? Ei. No otetaan se viimeisen. RX, tosi hyvä tuote. Siitä teen mä kans erikseen oman videon. Sitä suosittelen. Olikohan se Stackerin se kreatiini? Se voi olla. Se vihreätä siinä oli. Se oli hyvä kyllä se kreatiini. Sitten muuten tiedoksi kaikille, että täällähän nettisivulla ei näy kaikkia tuotteita, mitä niin Voimapuoti myy. Et kannattaa kysyä jotain. Niin kuin esimerkiksi täällä voi olla, jos johonkin vaivaa tai johonkin haluaa jotain tuotetta, niin sitä ei ole pakolla tässä nettikaupassa. Karpalo, tosi hyvä oikeesti. Siis, no siitäkin pitää vähän tehdä videoa, miten on vaikuttanut ja kelle ja muuta. Mä haluan säästää, ettei kaikki yhdellä videolla. Sitten kun tääkin on vähän tällainen testausvideo, niin samalla, kun tää on ensimmäinen.